Yhteistyössä Nederburg. Mä rupean aina tässä kohtaa oikeasti ravintolassa naurattaa, kun tarjoilija tuo siihen sen pikkutilkan sinne pohjalle viiniä ja sitten pitäisi jotenkin asiantuntevasti mukaan analysoida sitä. Mikä järki? Miksi se voi pistää suoraan lasin täyteen ja on the road? Joo, mä tiedän, että se tuntuu vähän hassulta, mutta siinä on sellainen pointti oikeasti, että viinissä voi olla virheitä. Ja kyllä se perimmäinen tarkoitus siinä on se, että ennen kuin asiakas ikään kuin suostuu maksamaan siitä tuotteesta, niin asiakas saa itse todeta, että se viini on varmasti kunnossa ja sellaista kuin hän toivoo. Sen verran täytyy sanoa, että suurin osa niistä viinin virheistä on aika selkeitä. Eli kyllä jo ihan tuoksuttamalla, eli haistelemalla sitä viiniä useimmiten saa selville, että onko se kunnossa vai ei. Kuuluuko siihen viinimaisteluun kaikki nämä kliseet? Heiluttelut, nuuhkimiset ja purskuttelut. Ethän se piimääkään purskuttele, kun sä rupeat syömään. Toi on ihan hyvä pointti. Siellä on taustalla paljon sitä, että silloin kun tehdään viinitastingia, niin pyritään kaikilla mahdollisilla keinoilla irrottamaan siitä viinistä mahdollisimman paljon aromia ja makua. Se on taustalla, mutta mä sanoisin, että varsinkin kun me ollaan ravintolassa tai miksei vaikka kotioloissa kavereiden kanssa, niin sen viinin aromin arvostaminen lähtee ihan siitä, että pyöräytetään lasia kerran, tuoksutetaan ja maistetaan. Kyllä, kyllä. Sen mä ymmärrän, että siellä ravintolassa ei syljetä sitä maistettua viiniä pois. Että siellä niitä sylkykuppeja näy, mutta sitten kun lähdetään tuonne kikkailemaan ja heiluttelemaan pikkurilliä ja maistelemaan, niin mikä järki siinä on, että se syljitään pois? Eikö kallis tavara kannattaisi nauttia ihan koko lasillinen? Toi on äärimmäisen hyvä pointti ja monta kertaa itselläkin on viinitastingissa sellainen fiilis, että voi mitä tuhlausta. Mutta oikeasti tosiasia on kyllä se, että jos haluaa, sanotaan, että tehdä 20 tai 40 viinin tastingissa jonkinlaisia ammattimaisia arvioita, niin sanotaan näin, että jos jokaista viiniä oikeasti juo, niin 35. viini alkaa olla jo tosi hyvää. Niin, joutuu mennä taksilla himaan. Kyllä siinä niin kuin on vissi pointti, että pakko on sylkeä niitä pois, jotta oikeasti pystyy maistamaan loppuun asti, mitä ne tuotteet on. Mikä se on oikea tarjoulun lämpötila? Mä oon ymmärtänyt, tai mulle on kerrottu, että valkkari jääkaappi kylmänä, punkku huoneen lämpöisenä. Onko mua viilattu linssiin vai onko siinä mitään perää? Toi on ehkä semmoinen, mikä on tietyllä tavalla niin kuin käytännön sanelema tapa toimia tänä päivänä, mutta mä melkein suosittelisin, että kun tarjoillaan valkoviiniä, niin otetaan se hetkeksi jääkaapista lämpenemään huoneen lämpöön. Puoli tuntia esimerkiksi riittää. Ja päinvastoin sitten punaviini puoleksi tunniksi jääkaappiin ennen tarjoilua. Okay. Tämä yleensä niin kuin tekee sen, että saadaan ne viinit lähemmäksi sitä lämpötilaa, missä ne kuuluisi tarjoilla. No, mutta hei, nyt sinä ammattilaisena näytä, miten se oikeaoppisesti se maistelusessio sujuu ja mä yritän tehdä perässä. Selvä. Laitetaan lasi ensin pöydälle ja pyöritetään. Just noin. Sen jälkeen tuoksuttelua hieman. Päätä voi vähän kääntää, saa erilaisia aromeita. Ja sitten ei muuta kuin no kyllä kieltämättä se eteläafrikkalainen tuuli, se humahti tonne suun pohjaan. Kyllä se aukesi ihan eri tavalla. Näin se on. Pieni pyöräytys ja aromit lähtee liikenteeseen. Seuraavalla kerralla mä en ravintolassa enää naura. Yhteistyössä Nederburg.